Elämä. Minä, oma vankini, sanon näin. Elämä ei ole kevät, vaalean vihreään samettiin puettu, eikä hyväily, jonka saamme harvoin. Elämä ei ole päätös lähteä, eikä kaksi valkoista kättä, jotka pidättävät. Elämä on ahdas kehä, jonka vankeja olemme, näkymätön piiri, jonka yli emme koskaan astu. Elämä on läheinen onni, joka kulkee ohitsemme. Tuhannet askelet, joita emme kykene astumaan. Elämä on halveksua itseään, ja maata kaivon pohjalla hievahtamatta, ja tietää, että ylhäällä paistaa aurinko ja ilmassa lentävät kultaiset linnut, ja nuolen nopeat päivät kiitävät ohi. Elämä on viitata lyhyet hyvästit ja mennä kotiin ja nukkua. Elämä on olla muukalainen itselleen ja uusi maa jokaiselle muulle, joka tulee. Elämä on laiminlyödä oma onnensa ja työntää luotansa ainoa hetki. Elämä on uskoa olevansa heikko eikä tohtia. Edith Södergran suomennos Uuno Kailas.